Hieman pelottaa. Oh, he's very fun. Okay. All right. Oh God, We need to find a key. Right. We need to find the key to get out. Okay. There's stuff. Let's investigate. Ooh, that's better. Lights. Lights are better. Täällä on hei. Onks toi se joka on? Ui. Mä haluan kattoo sitä. Mitäs nuo numerot? Nää on numerolukkoja. Täällä on ympyröity. Punainen. 792. Niin, tää on 4. Onko sielläkin numeroita? 3. Näissä luiskuissa on 4, 3. Mä en saa 2. pyöritettyä näitä numeroita. Pitäis tästä painaa? Kokeile sitä. Näin. Eikö näin? Haha. Kato, yes. No niin. Missä kohtaa niitä numeroita pitää olla? Tossa on viiva kohdalla. Joo. Kato mitä mä löysin täältä. Teeth. Oh, ne on sit varmaan tuohon vikaan lukkoon, hei. Oisko? Katsotaan. Combination 432, 342. Kuis. Oi toi lähestyy, toi tyyppi meitä. Oisko se, että kuinka paljon niissä on jäljellä? Siis joo, mutta kun se on 2, 3 ja 4, mutta missä järjestyksessä? Niin. Ai niin, sä katsoit tuota vihreätä? Niin. Okei. Kokeiltava vaan yhdistelmiä vai? Eihän mä katso, onko ne nyt 4, 3 ja 2 numerot, mitä niissä on? 4. Nyt mä katson väärin. 422. 4, 2, 2, Joo. no niin. Damn it. Mä tuijotin näitä aiemmin. No niin, eikä aukes. Joo. Tää on sininen. Täällä ei kirjoitettuna mitään. Ei, salamustetta jossain. Noniin. Salamustetta. Infinity. Katsotaan. Ei siis. No, Ei tässä ei oo mitään. Tää oli nyt. Se oli nyt esiperä. No sitten mitä me katsotaan? In the room, he keeps saying. With the light. With the light. Yes, we're trying now. Tässä mitään. Mitäs tää jäbä? Ui, se osoittaa tuolla! Kato ylhäällä, hui! Found in the second locker. Just hold on, we found something. Nyt pitäis olla taas toi. Tää on englanniksi. Mitä siitä tulee? Under the plant. Noniin. Under the plant. Nostapa ruukkuja eka ja sitten. Joo. 3 minutes left. Okay, we can do it. Oh, he's knocking. There's something here. Under the plant. The whole thing? Oh. Se on jossain siellä. Oh yes. Yes. We are gonna lose. We're gonna lose. Oh, go, go, go. Täällä on veriputkilo.